Onko tässä sun mielestä semmoinen, mitä mä kuvailisin tämän hyvän tekemisen tahto ja sinisilmäisyyden eetos? Ajaako se koko ajan pikkusen semmoisen turvallisuusajattelun ohi? No omasta näkökulmastani näyttää kyllä siltä, että ajaa. Meillä on muutamia Euroopan maita, joissa on viranomaiset myöhemmin ihan tunnustaneet avoimesti, että ei, ei me olla uskallettu pitää näitä asioita esillä leimaamisen pelosta. Tänään puhutaan terrorismista, sisäisestä turvallisuudesta ja kaikista lieveilmiöistä, mitä tähän liittyy. Tervetuloa tähän keskusteluun sisäministeri Mari Rantanen. Hyvää päivää. Hyvää päivää. Ja sitten toisena vieraana Juha Saarinen, jihadismi, tutkija. Päivää päivää. Päivää päivää. Voisi lähteä sillä tavalla, mulla on teille kummallekin vähän omia kysymyksiä, mutta tiedoksi, että jos jotain sanottavaa tulee, niin sen kun sanotte aina vaan, tällä valitsee sananvapaus, että saatte puhua niin paljon kuin haluatte. Mutta lähdetään Juha Saarinen siitä liikkeelle, että mitä sä ymmärrät äärioikeistolla? No se on tietysti hyvä kysymys ja siihen on jonkin verran ollut kiistelyä viime aikoina Suomessakin nyt, kun on ollut nämä tapaukset. Lahdessa ja kankaan päässä, ja menen nyt vielä oikeusasteelle yksinäistä, niin, mutta huolimatta tästä, niin se miten mä ymmärrän, niin se on, on sellainen ideologian suuntaus, joka korostaa nativismia ja autoritaarisuutta. Eli siinä halutaan suojella sitä omaa yhteisöä, joka pidetään, että on, on me, on, on sit perustuen rotuun, etnisyyteen, kulttuuriin, uskontoon, jota halutaan suojella ulkoisilta vaikutteilta. Ja se mikä tekee tästä ääri, oikeistoa niin sanotusti on, on, se, että tässä halutaan suojella sitä omaa yhteisöä, luoda sille oma valtio ja juuri nimenomaan väkivallan keinoin. Et nähdään, että väkivalta on keskeinen keino sille oman meeryhmän suojelulle, ehkä yhteisen oman valtion luomiselle ja ul ulkoisten haitallisten tahojen torjumisella. Päteekö tämä sama logiikka, jos puhutaan äärivasemmistosta? Suomessahan tämmöistä uhkaa varsinaisesti ole, mutta jos olisi, niin onko se sama Ajatus siellä. Kyllä se oikeastaan on se, mikä kaikille ääriliikehdinnän muodoille on yhteistä, on se, että on, on se oma me-ryhmä, jota halutaan suojella, josta halutaan tehdä jollain tavalla valtaa pitävä eliittiryhmä, ja sitten on ne ulkoiset tahot, joiden vaikutus omaan sisäiseen ryhmään koetaan hyvin haitalliseksi, ja sitä halutaan torjua väkivalloin. Totta kai, jos ajatellaan äärivasemmistoa, niin siinä on ehkä vähän enemmän diversiteettiä sen suhteen, että mit, mikä on se ulkoinen taho, jota vastustetaan, että se saattaa olla ihmisryhmä, se saattaa esimerkiksi eliitti. Se ei tietysti ole mikään kiveen hakattu konkreettinen ihmisryhmä, että tämä henkilö on eliitti ja tämä ei, vaan kyse on aika, aika lailla niin subjektiivisesta näkemyksestä, ketkä kuuluu eliittiin. Tai sitten siinä voidaan vastustaa jotain yhteiskunnallista aatetta tai toimintaa, niin kuin kapitalismia tai globalisaatiota. Jos ajatellaan näitä erilaisia ekstremismin, ääriajattelun, suuntauksia, mitä ylipäänsä on olemassa. Jokaiseen liittyy tämä väkivallan uhka, on siis äärioikeisto, äärivasemmisto ja vielä mitä muuta. No sitten tietysti jihadismi, mikä on ollut aika paljon pinnalla viime vuosikymmeninä, erityisesti ISISin myötä. Sitten nyt COVID-pandemian myötä on, on, noussut tällaisia erilaisia sillisalaatti ekstremismin muotoja, missä ei välttämättä ole selkeitä kiven, kiven, hakattua ideologiaa, vaan siinä saattaa yhdistyä erilaiset yhden kysymyksen, on niin poliittiset kiistakapulat, jossa sitten vastustetaan sitä toista puolta. Esimerkiksi voidaan puhua covid-rokotteista tai maskimandaatista tai ehkä jopa maahanmuutosta. Ja erityisesti, jos äärivasemmiston puolelta katsotaan, niin maahanmuuttajiin kohdistuneista viranomaistoimista tai esimerkiksi maahanmuuttopolitiikan kiristämisestä, että sitä lähdetään vastustamaan. Mari Rantanen, mitkä on sellaiset tärkeimmät lainsäädännölliset uudistukset, jotka pitäisi nyt Suomessa saada aikaan, kun halutaan estää kaikenlaista tällaista ääriliikehdintää? No niitä on tietysti varmasti useita, mutta jos sieltä nostaa muutaman, niin muun mm. muassa tänään on asetettu hanke rikostiedustelulainsäädännön luomisesta on yksi, sitten on tietysti, mitä se tarkoittaa? Sano vielä se, että mitä, mitä se meinaa. No se tarkoittaa sitä, että silloin poliisilla voisi olla mahdollisuuksia käyttää salaisia tiedonhankintakeinoja jo ennen rikosepäilyä. Sitten on tietysti tiedonvaihto eri viranomaisten kesken, johon täytyy keskittyä. Sitten meillä on olemassaan tiedustelulainsäädännön uh, uudistukset, muun muassa palomuurisääntelyn uh, muuttaminen selkeämmäksi ja sitten toki jos puhutaan terrorismista, niin terrorismilainsäädännön ä, uudistaminen, joka on tulossa nyt tällä hallituskaudella myöskin. Se on tietysti oikeusministeriön ä, tehtävä lainsäädäntö, mutta hallitusohjelmassa todetaan, että tämä koko terrorismilainsäädäntö uudistetaan ja samalla katsotaan nykyisten kriminalisointien mahdolliset aukot ja paikataan ne myös sieltä. Mitä tiedetään siitä, Juha Saarit, miten hyvin lainsäädännöllä pystytään estämään tämmöisiä ihan, ihan suoria terroristisia iskuja? No lainsäädännön rooli ei, ei, suinkaan ole oikeastaan ennalta estää tällaista toimintaa, vaan siinä puhutaan sitten terrorismin torjunnasta ja organisaatioista, niin kuin suojelupoliisi ja keskusrikospoliisi, jos tällaista tiedustelutietoa on, että päästään estämään tällaisia mahdollisia iskuaikeita tai iskusuunnitelmia. Mutta lainsäädännön tehtävä on, on sitten varmistaa osaltaan sitä, että jos tällainen isku toteutuu tai suunnitelma etenee pitkälle asteelle, jossa näkyy esimerkiksi konkreettinen iskusuunnitelma, niin tästä henkilöt saadaan sitten rikosoikeudelliseen vastuuseen. Onko tässä nyt, jos muistelenko Mari Rantanen oikein, että viime hallituskaudella tehtiin jokin terrorismin lainsäädännön uudistus? Sinne tehtiin jo pieniä lainsäädäntöuudistuksia siten, että lait tuli voimaan muistaakseni vuonna 2022 vasta, mutta että siellä edelleen niin kuin tiedetään, niin, niin meillä ei ole saatu vaikkapa näitä Alholin leiriltä palaajia rikosoikeudelliseen vastuuseen ja siltä osin tiettystä lainsäädäntöä täytyy vielä katsoa läpi. Niin mikä se on se teko, joka halutaan saada nyt kriminalisoinnin piiriin, joka tällä hetkellä ei siellä ole? No jos sitä katsoo lainsäätäjänä, niin hyvin usein se tarina toistuu näissä tämmöisiin äh, kalifaatin rakentajien Rakentamiseen osallistuneita, että he ovat olleet vain autokuljettajia, hoitaneet lapsia ja tehneet ruokaa. Ja tämä on se aika lailla yleisin kertomus, mitä, mitä näiltä henkilöiltä kameroille löytyy. Ja nyt sitten kysymys kuuluu, että missä menee se raja siihen toimintaan osallistumisessa ja edistämisessä. Onko se, onko se sitä, se lastenhoito ja, ja, ja ruoanlaitto vai ei ole? Ja siitä varmaan pitkälti on kysymys. Katsotaanko se niin paljon sitä toimintaa edistäväksi, että se olisi syytä olla kriminalisoitu. Mutta meillä on käyty tätä keskustelua aika paljon ja, ja katsottu, että tämän tyyppinen toiminta ei ole, vaan se, sen pitäisi nauttia perheelämän suojaa ja niin kuin oikeudellisesti, mutta on siitä varmaan toisenlaisiakin näkemyksiä. Niin, on siis todella mielenkiintoinen näkemys sinänsä, että kun joku matkustaa konfliktialueelle, lähtee asumaan aseellisen ryhmän alaisuuteen ja siellä on kotivaimona tai kotiäitinä ja siellä hän vain keittää puuroa. Että jos me ruvetaan katsomaan vähän laajemmin sitä kontekstia, niin on kyse henkilöstä, joka on hyvin usein vapaaehtoisesti, oma-aloitteisesti tehnyt tutkimusta ennen konfliktialueelle lähtemistä, päättänyt tehdä tämän päätöksen matkustaa konfliktialueelle, huolimatta siitä, että se fyysinen riski ja uhka, joka häneen kohdistuu, on aika paljon merkittävämpi siellä konfliktialueella kuin mitä se Suomessa voisi olla. Sitten menee mahdollisesti naimisiin ö, taistelijan kanssa tai on lähtenyt jo ö, miespuolisen henkilön kanssa konfliktialueelle ja tämä mies ö, osallistuu tällaisen aseellisen ryhmän toimintaan. Ja Suomessa on viranomaisviestinnässä aika voimakkaasti ollut, ainakin Suomen sisällä, tällainen kahtiajaottelu perheenjäsenten ja taistelijoiden välillä. Ja siinä ei ymmärretä ehkä ihan täysin, että siinä on todella, todella iso harmaa alue siinä välillä, ja se ehkä osaltaan on ollut vaikeuttamassa sitä, että me puhutaan tällaista taistelija ilmiöstä jossa on se taistelija-sana niin voimakkaana, ettei ei ymmärretä, että nämä Euroopasta lähteneet, Suomestakin lähteneet, on osallistunut niin monella eri tavalla näiden ryhmien toimintaan, joista se taisteleminen ei välttämättä ole tärkein tai merkittävin. Tähän liittyy ehkä tämmöinen, otan tämmöisen yhden ajankohtaisen tapahtuman Suomessa, eli nythän tuli vähän aikaa sitten tietoon, että suomalaisessa tämmöiseksi päiväkerhoksi kaavoitetussa Tilassa, siis kerrostalon alakerrassa, siellä on pyörinyt moskeja nyt vuosikausia. Ja nyt tämä moskejan johtaja Maher, hän sanoi, että eivät he eivät ole lähdössä tätä tilasta yhtään mihinkään. Tähän saakka sinne on tullut rahoitusta sekä Suomesta että ulkomailta, ja se ulkomainen rahoitus tulee Saudi-Arabiasta. Niin miten Suomen laki suhtautuu tällaiseen? Onko tämähän all right? No, tämä on itse asiassa oikeudellisesti todella hankala kysymys. Meillä on niin vahvasti perusoikeuksissa yhdistymisvapaus, uskonnonvapaus, sananvapaus, jolloin siihen sen rahoituksen puuttumiseen se on aika vaikeaa itse asiassa oikeudellisesti meillä. Ja, ja tota, silloin kun ei voida, tietysti jos voidaan osoittaa, että, että rahoitus on terroristista rahoitusta tai, tai, tapahtuu rahanpesua, niin se on eri asia, mutta, mutta jos se on tämmöiseen yhdistystoimintaan tulevaa rahaa, niin sen, sen, sitä on kohtuu vaikea kieltää ymmärrykseni mukaan. Et jonkun verran tässä on vielä selvittelyt kesken, mutta, mutta tässä ymmärryksessä tällä hetkellä olen sen perusteella, mitä tietoja on saanut, saanut kaivettua. No, tietysti tullaan sitten siihen, että onko joku yhdistys tai, tai säätiö hyvän tavan vastainen, mutta, mutta senkin että et voitaisiin lakkauttaa tämän tyyppinen säätiö, niin se on todella korkealla se, se raja ennen kuin siihen voidaan mennä. Mutta onhan, onhan meillä yhdistyksiä kyllä itse asiassa lakkautettu, että, että jos toiminta sitten ihan niin pitkälle menee, niin, niin luonnollisesti näin pitäisi voida tässäkin tehdä. Mutta vaikeaa se on. Niin, eli Pohjoismainen vastarintaliike on tässä yksi sellainen, joka, joka on lakkautettu. Mitä siellä pitäisi opettaa? Mutta jos että siellä opetetaan ilmeisesti sarjalakia, kuitenkin lapsille, jos olen oikein ymmärtänyt. Sharjalaki ei ole sama asia kuin jihadismi, eikö niin? Että niissä on kaksi sel selvästi eri asiaa. Niin. sitten jos se lipsahtaa jihadismin puolelle, onko se sellainen asia, joka voitaisiin sitten lainsäädännöllä estää? No siinä on varmaan näyttökysymykset sitten, että mihin asti, mihin asti tota päästään näytön kanssa näytöllisesti, jos se on sitten niin kuin terrorismia tukevaa tai, tai suorastaan terroristista, niin varmaan sitten, mutta rohkenisin veikata, että, että tuota, aika pitkälle pitäisi mennä, jotta, jotta tässä asti oltaisiin. Joo, mun mielestä ylipäätään tässä tapauksessa on, on hyvä tehdä pesäero ääriliikehdintään, koska niin kuin mitä me tiedetään muslimipäästöistä Suomessa, niin valtaosa heistä on hyvin, hyvin maltillisia, ja tätä niin kuin kyseistä ilmiötä ei pitäisi katsoa niinkään ääriliikehdinnän, vaan sosiaalisen kohesion linssin kautta. Et mitä me tiedetään, jos tarkastellaan muita Euroopan maita, jotka on painennut samanlaisten ongelmien kanssa, on, on Moskeijoita, joissa edistetään sanotaan vahvistista tai salafistista islamin tulkintaa, aljetsotaan epäluulua viranomaisia ja ympäröivää yhteiskuntaa kohtaan. Tämä ei ole millään tavalla uusi ilmiö, ja sitä on ö, lähes kaikkialla Euroopassa rahoitettu osittain ulkopuolisellakin rahalla. Se, että EU-alueella ei ole kovin monta maata, joka on löytänyt toimivan ratkaisun tähän kysymykseen, että se, se on sellainen, missä Suomessakin varmasti kipuillaan, kipuillaan jatkossa, ja tällaiset yksittäistapaukset, kun ne tulee esiin, niin kyllähän ne on, on sellaisia, jotka herättää huomiota, herättää ai, aika paljon myös ihan, ihan oikeutettua hämmennystä siitä, että anteeksi, mutta mitä ihmettä, Ö, mutta käy, käytännössä on, on myös kyse siitä, että on kuten todettua uskonnollinen yhteisö, joka harjoittaa ihan laillista toimintaa, niin huolimatta siitä, että mikä mun esimerkiksi henkilökohtainen suhtautuminen siihen, mitä arvoja siellä opetetaan tai mitä, miten siellä opetetaan suhtautumaan sanotaan seksuaalivähemmistöihin tai tiettyihin uskonnollisiin vähemmistöihin, niin se, se on tietysti todella harmillista ja valitettavaa, mutta toki viranomaisilla pitääkin olla aika korkea kynnys puuttua tällaisen. Mutta sitten täytyy myöskin yhtä aikaa sanhoja todeta se, että että sitten se on tavallaan myöskin siitä kiinni, miten yhteiskunta tähän suhtautuu. Suomalainen, suomalainen yhteiskunta, länsimainen demokratia, niin meidän pitää kyllä myöskin itse uskaltaa puolustaa omia arvojamme, johon liittyy tasa-arvo, jossa naisen asema on erittäin vankka ja vahva. Ja siltä osin on kyllä sanottava, että, että myös tämä puoli täytyy tuoda esiin, että ei, ei meidän myöskään pidä ikään kuin hiljaisesti hyväksyä sellaisia arvoja, jotka on täysin meidän yhteiskunnan vastaisia. Olen, mitä, olen. Mitä, sille, mitä, sille, voisi tehdä? Tässä on tullaan nimenomaan nyt sananvapaus- ja että mitä sille sinänsä voi tehdä, jos halutaan pitää kiinni kuitenkin näistä yksi länsimaisista keskeisimmistä perusarvoista on nimenomaan tämä ilmaisuvapaus. Jos siitä halutaan pitää kiinni, niin mitäpä sille voi tehdä, jos joku opettaa meidän arvojen kanssa ristiriitaisia arvoja? Niin, se on hyvä kysymys, mutta ilokseni huomasin kyllä tämän jälkeen, kun tämä haastattelu tuli ilmi, että monet monet nimenomaan naiset ovat toivoneet, että, että Suomi ei antaisi periksi ja ikään kuin annettaisiin myös se viesti, että me emme tällaista <laughs> Opetussuuntaa tietenkään haluaisi Suomeen, emmekä halua sitä nähdä, koska haluamme pitää kiinni nimenomaan juurikin naisten asemasta ja tasa-arvosta. Kyllä, ja käsittääkseni niin muslimiyhteisön sisältä on tullut hyvin voimakkaasti samanlaisia kannanottoja. Että tästä on, on sille aika vaikea raamittaa tätä Suomen ympäröivä yhteiskunta versus tämä yksi yhteisö tai, tai muslimiyhteisö kokonaisuudessaan, vaan siinä on, on kyseessä yksi ehkä hirveän ongelmallinen toimija, jolla on ja lähtökohtaisesti sellainen islamin tulkinta, jonka arvot me koetaan laajemmin suomalaisena ehkä vähän ongelmalliseksi. Ja kysymys on se, että kuinka pitkälle Suomi voi valtiona mennä tämän toimijan oikeuksien rajoittamiseksi versus se, että mitä, mitä sitten, minkälaisia lähestymiskohtia yhteiskunnassa on. Koska se, että tällaiset lausunnot tuomitaan hyvin voimakkaasti ympäröivässä Suomen yhteiskunnassa ja muslimiyhteisön sisällä, niin se on mun mielestä todella positiivista. Kyllä, mutta tota, mistä, mihin, mihin, siis mistä se johtuu, Juha Saarinen, että jos ajatellaan nyt uskon, että, että sanotkin tässä äsken, että sharia-lakia ja kaikkea tätä islaminuskoa missään nimessä pidä sekoittaa tähän ääriliikehdintään, mutta mistä se johtuu, että jos ajatellaan kristinuskoa, niin ei sieltä tunnu tulevan tällaista ääriliikehdintää, sen sijaan sieltä muslimiväestöstä tai muslimi-islaminuskosta -e tu tulee? Mä on tuosta lähtökohtaisesti a a aika eri mieltä se, että niin kun jos me ajatellaan Suuria uskontoja, jotka on, on levinnyt globaalisti, niin hu huomataan kyllä, että jokaiseen uskontoon kytkeytyy väkivaltaisia elementtejä. Mutta me ei samalla tavalla esimerkiksi puhuta, että minkälaisia kristinuskon kappaleita käytetään äärioikeistolaisessa liikehdinnässä, koska se ei ole niin päivän polttava kysymys. Ja me voidaan ymmärtää heidän aatemaailmansa myös niin kuin ehkä helpommin täysin poliittisena. Mutta ei, ei, ei siitä ole epäilystäkään, etteikö jihadistista liikehdintää olisi määrällisesti hyvin paljon enemmän kuin äärioikeistolaista liikehdintää, jos mä tällan globaalisti. Mutta lähtökohtaisesti tämä ei, ei niinkään kytkeyty siihen, mitä löytyy esimerkiksi Koranin sivulta tai haditheista, vaan se, että minkälaiset olosuhteet muslimienemmistöisissä valtioissa on ja kuinka paljon siellä on enemmän konfliktialueita kuin esimerkiksi länsimaissa. Et, se, että miksi jihadistista liikehdintää tai radikaali-islamistista terrorismia on, on enemmän, johtuu siitä, että se toiminta on organisoituneempaa. Si siihen on paljon enemmän aseellisia ry ryhmiä, jotka kytkeytyy tällaiseen, jotka pystyy järjestelmällisesti ja pitkällä aikavälillä käyttämään poliittista väkivaltaa. Et ei puhuta enää pelkästään yksilöistä tai pienryhmistä, vaan puhutaan aseellisista ryhmistä, joilla saattaa olla kymmenien tai satojen miljoonien budjetit, joilla on sadoittain tai tuhansittain taistelijoita, jotka haastaa niitä valtioita, joiden alueella he toimii. Et totta kai niin kun, kun, ajattelee tältä kannalta, niin se on ihan itsestään selvää, että tällaista väkivaltaa on paljon enemmän, mutta sitä ei voi selittää uskonnolla. Mutta onko, onko, kristityissä, siis sanotaan, että otetaan kumpi kristitty, äärikonservatiivinen kristitty ryhmä, niin löytyykö sieltä se porukka, joka haluaa väkivaltaisen vallankumouksen ja sitten perustaa tämän uuden tämmöisen handmade tale-valtion, jossa naiston synnytyskoneita? No siis kyllä tällaisia toimijoita esimerkiksi Yhdysvalloista löytyy, se ongelma on vaan se, että he, heillä ei ole vetoa niin kuin siihen laajempaan fundamentalistiyhteisöön Lähes, läheskään samassa mittakaavassa, kuin mitä jihadisteilla on konfliktialueella, ja tämä konfliktialue on jälleen kerran sellainen, mikä on hyvin keskeinen, että konfliktialueella aseelliseen ryhmän riveihin liittymiseen on monia monia syitä, joista ideologia ja teologia on vain yksi tekijä. Mm. Totta, okei. Miten suuri, kysyn vielä Juha Saarinen sulta tämä, miten suuri riski Ruotsin tämänhetkiset tapahtumat on Suomelle? Jos katsotaan sitä kaikkea, mitä sehän ei kaikki ole terrorismia, mutta se on jotain jengirikollisuutta ja pommit paukkuu vähän väliä. No mä voin tietysti helpommin ottaa jihadistisen liikehdinnän yhteydessä tuohon kantaa, joka on nyt, jos ajatellaan, että miksi Ruotsin turvallisuustilanne on terrorismin osalta heikentynyt niin voimakkaasti viime vuosina tai erityisesti viime kuukausina, on, on se, että Ruotsin maakuva on muuttunut merkittävästi ja siihen äh, niin kuin liittyvää viestintää on tapahtunut paljon enemmän. Al-Qaeda on julistanut sodan Ruotsille, ISISin paikallishaaroja on julistanut äh, sotaa Ruotsille. Tällaiset viestit sitten kulkevat ympäri näitä erilaisia digitaalisia toimintaympäristöjä. Mitkä ovat vielä aktiivisia tänä päivänä, esimerkiksi WhatsAppissa tai Telegramissa tai Signalissa tai muilla alustoilla. Että tavallaan sieltä tulee aika paljon sellaisia sisältöjä, jotka lietsoo vihaa ää, Ruotsia kohtaan. ja pyrkii inspiroimaan ihmisiä väkivaltaan, ja tämä on, tämä on hyvin niin kuin merkittävä osatekijä sille, miksi uhkataso Ruotsissa on noussut, ja toinen on tietysti se, että maan jihadistisen kentän koko on lähes kymmenkertaistunut edellisen kymmenen vuoden aikana, että se, missä 2011 puhuttiin noista kahdesta sadasta henkilöstä, jotka kytkeytyy tähän liikehdintään, niin tänä päivänä puhutaan kahdesta tuhannesta henkilöstä, ja se on todella merkittävä kasvu. Ei se tietysti absoluuttisesti pohdittuna, se ei ole ihan hirveä määrä ihmisiä, jos ajatellaan, että jossain Ranskassa tai Saksassa tai Iso-Britanniassa näiden määrä lasketaan jo kymmenissä tuhansissa, mutta se, että Ruotsissa on Ruotsin viranomaisilla ihan yhtä lailla rajatut resurssit seurata tätä ilmiötä, pyrkiä torjumaan terrorismia, niin siinä, siinä tapauksessa Ruotsissa on aika paljon painetta sille, että pystytään resurssit, hyvin rajalliset resurssit, optimoimaan siten, että saadaan terrorismia torjuttua mahdollisimman tehokkaasti. Okei, nyt tullaan tähän tuota, tuhannen taalan kysymykseen, miten se estetään Suomessa, Mari Rantanen, tämä Ruotsin tie? Jos siihen olisi yksi hokkus temppu, niin se varmasti tässä kohtaa tehtäisiin, mutta toki se on monen asian summa varmaankin. Nyt me nähdään jo sitä kehitystä, eihän Ruotsikaan ollut tämmöinen maa 20 vuotta sitten, vaan siellä oli vähän samanlaista kuin meillä nyt. Nuorisoväkivaltaa ja, ja tota, ja tämmöistä ryhmäytyvää liikehdintää ja siitä lähdettiin. Ähm, kun kysyin Ruotsissa käydessäni niin viime viikolla, anteeksi toisessa viikolla, että mitä tekisitte nyt, jos pääs, voit, voisitte kääntää kelloa 20 vuotta taaksepäin, niin kyllä he sieltä aika voimakkaasti nosti esiin sen, että, että älkää peitelkö tilannetta, älkää laittako päätänne puskaan, puhukaa asiasta voimesti tunnustakaa ja tunnistakaa tämä ongelma ja ryhtykää tekemään toimenpiteitä. Ja, ja kyllä nyt Ruotsissa myöskin uskallettiin sanoa se suoraan, että maahanmuutto, huono kotoutuminen ja rikollisuus, ne kuuluu yhteen ja ne liittyy yhteen. Siitä ei päästä mihinkään. No mitä sitten tehdään? Nythän hallitusohjelmassa pyritään siihen, että, että maahanmuuttopolitiikkaa muutetaan. Tehdään paradigma muutos, jonka Ruotsi tekee nyt myöskin aika lailla yhtä aikaa. Ja näillä me pyritään sitten siihen. Sinne tulee useampia asioita, niin kuin hyvin, hyvin tiedämme hallitusohjelmasta, mutta on siellä esimerkiksi selkeästi, halutaan kiristää vaikkapa kansalaisuuden saamista, pysyvän oleskeluluvan saamista, edellytetään nuhteetonta taustaa, suojeluasema voidaan lakkauttaa, jos syyllistyy täällä vakavaan rikokseen, siellä on monia tämmöisiä asioita, ja sitten tietysti ne henkilöt, joilla ei ole lupaa olla täällä, jäädä tänne, pyritään Siihen, että he palaavat tai heidät palautetaan mahdollisimman nopeasti. Ja sitten, jos katsotaan täältä maahanmuuton puolelta, niin kotoutuminen on yksi asia. Siellä halutaan, että ihmiset opettelevat kielen, tulevat mukaan yhteiskuntaan, eikä olisi enää sellaista mahdollisuutta, että voisi jäädä sinne ikään kuin omaan yhteisöön ilman kielitaitoa ja integroitumista yhteiskuntaan, koska tämä puolestaan vaikuttaa siihen, että jos meillä on paljon sellaisia lapsia, joiden vanhemmat ei puhu suomea laisinkaan, eihän he pysty tukemaan lapsiansakaan esimerkiksi koulunkäyntiin tai opastamaan oikealle tielle. Että siinä mielessä näillä kaikilla pyritään nyt siihen, että emme seuraisi Ruotsia jos nyt en muista ehkä ihan tarkasti lukuja, mutta menee sinne päin, että Ruotsissa on 20 vuodessa maahanmuuttajaväestön osuus noussut hyvin, hyvin minimaalisesta 20 prosenttiin, kun lasketaan ne kaikki ihmiset, jotka on sinne tullut ja heidän jälkeläisensä sitten siihen päälle. Eli se on noin 100 000 ihmistä vuodessa. Onko tämä sellainen määrä ihmisiä, että mikään Hokkusponkkus ei auta siinä. Silloin, varsinkin, jos ne tulee tämmöiseltä konfliktialueelta, niin kuin Juha Saarinen äsken tässä sanoit, että se on se avaintekijä siellä, niin mitä ne kerta kaikkiaan tehtävissä silloin? No, jos joku pystyy osoittamaan sellaisen länsimaan, johon suuri määrä maahanmuuttajia hyvin toisenlaista kulttuurista tulee ja se homma toimii, niin kyllä mielellään kuultaisiin siitä, mutta sellaista ei tosiasiassa ole myöskään Euroopassa jossa tämä olisi onnistunut niin, että, että ongelmia ei olisi. Onko Juha Saarinen näin? Onko se, tota, no, se on, se on mahdoton tehtävä. En näe sitä ehkä noin, niin kuin mustavalkoisena, että huolimatta siitä, että kuinka paljon maahanmuuttajia tulee tai mistä päin maailmaa, minkälainen määrä, mitkä ne kulttuuriset tekijät, niin me puhutaan kuitenkin laajasta ihmisjoukosta, joista osa pystyy integroitumaan osa pystyy integroitumaan, kun heitä avitetaan vähän, osalla ei ehkä välttämättä ole kykyä, osalla ei välttämättä ole ehkä haluakaan. Mm. Me puhutaan spektristä, ja siinä mikä olisi, olisi todella tärkeää, on se, että identifioidaan sellaisia tekijöitä, jotka on nähtävillä, että mitkä on ehkä tällaisia, en mä en haluaisi sanoa, ongelmatapauksia, mutta mitkä on sellaisia, sellaisia mekanismeja, mitä voidaan käyttää ja kehittää, että pystytään parantamaan integroitumista, ja myös se, että mitkä on sellaisia mekanismeja, joita voidaan käyttää, että jos Suomessa on tällaisia henkilöitä, jotka päätyy rikoksen polulle perustamaan esimerkiksi katujengejä, että miten Tällaisia henkilöitä saataisiin sitten poistettua tästä yhtälöstä. Mutta mistä sitten jos tämä pitää paikkansa, että yhdessäkään Euroopan, Euroopan maassa ei näiltä ongelmilta ole vältytty. Mä en mistä... ole tuosta samaa mieltä. Oh, okay. se, koko mun argumentti on se, että me puhutaan laajasta spektristä ja me niin lähtökohtaisesti keskitytään tässä keskustelussa niihin, jotka on epäonnistunut tässä. Ja valtioihin myös, mitkä on ehkä epäonnistunut integroimaan. Että se on tavallaan myös vähän kaksisuuntainen polko, mutta siis ei, ei meitä tässä yhteydessä, tässä keskustelussa ihan hirveästi kiinnosta juuri ne hyvin integroituneet. Me voidaan puhua esimerkiksi Saksan turkkilaisyhteisöjen enemmistöstä, kurdilaisyhteisöjen enemmistössä, Iso-Britanniassa on myös hyvin paljon Bangladesista ja Pakistanista tulevia, jotka on niin kuin ihan täysin vaivatta integroituneet, mutta se on myös osittain ollut, että se on ollut eri ajan tuotetta, että jos me puhutaan, sanotaan 60-70-luvuilla tulleista, kun sanotaan 10- tai 20-luvuilla tulleista, jolloin lähtökohtaisesti valtioilla on on ollut vähemmän resursseja ja mekanismeja käytettäväksi integroitumiseen. Että se tavallaan integroituminen on ollut pakollinen askel sille, että voi menestyä ja tulla toimeen siinä yhteiskunnassa. No, t Tämä juuri eräs maahanmuuttajataustainen mies sanoi minulle kerran, että, että Suomessa kotoutuminen loppui siihen, kun kotouttaminen alkoi, joka varmaan liittyy tähän samaan asiaan, että silloin kun ei ollut valtavasti käytettävissä erilaisia erilaisia palveluja ja, ja voitu ikään kuin mahdollistaa sitä yhteiskunnan ulkopuolelle jäämistä, niin silloin mentiin töihin ja opeteltiin se kieli. Että se voi olla, että siinä onkin se tulevaisuuden avain sitten. Niin, että itse kotouttaminen on se ongelma. Yhdysvallathan on hyvä esimerkki siitä, että siellä, siellä on kaiken maailman ihmisiä melko hyvin ainakin integroitu. Totta kai siellä on vaikka, vaikka minkälaista porukkaa, se on niin iso maa. Mutta onko siinä yhtenä avaimena se, mitä olet Juha Saarinen mieltä, että kun siellä ei ole tulonsiirtoja esimerkiksi läheskään samalla tavalla kuin Suomessa, niin menet sinne ja menestyt, jos menestyt tai jos et menesty, niin on pakko lähteä pois. Mä sanoisin, että Yhdysvalloissakin, jos katsotaan yhteisöä, niin kyllä siellä on tulonsiirtoja. Se ei vaan valtiolla ole ihan hirveästi roolia niissä tulonsiirroissa. Että jos me katsotaan meksikolaisten yhteisöjä tai Intiasta tulleiden yhteisöjä, juutalaisia aikaisemmin, hyvin paljon aikaisemmin, saksalaisia, irlantilaisia, suomalaisia, silloin kun lähdettiin Yhdysvaltoihin isossa roolissa, niin se, että sinne luodaan sellaisia yhteisöjä, joiden sisällä on mahdollisuus integroitua ja menestyä, niin se on ollut sellainen, mikä on ollut Jenkeissä hyvin, hyvin keskeinen, ja Kanadassakin tietysti on, on paljon menestys, menestystarinoita, Ö, Australiassa, missä on henkilökohtaisesti asunut, niin on, on paljon myös niin kuin, näyttöä siitä, miten integroituminen voi onnistua huolimatta siitä, että mikä näiden henkilöiden kulttuurillinen tausta tai alkuperämaa on, niin, niin kauan kun ollaan osa yhteisöä ja koetaan osallisuutta siinä, siinä valtiossa ja siinä yhteiskunnassa. No mikä, se, mutta mikä sitten Ruotsissa on mennyt niin pahasti pieleen? No sitä on vaikea sanoa, mä en ole Ruotsin maahan maahanmuuton asiantuntija, mm -hmm. mutta se, että tietysti mitä nyt jos ajatellaan jihadistisen liikehdinnän näkökulmasta, että minkä, minkälaisia ilmiöitä mulle on tullut vastaan sitä kautta, niin hu huomaa kyllä, että kotiuttamisprosesseissa ja kun siihen annetaan resursseja, niin siinä muodostuu yhteisö, jotka pyörii sen kotiuttamisprosessin tavallaan äärellä. Siitä olevia resursseja ja jaetaan uudelleen. Jotkut henkilöt luovat itselleen voima-asemia yhteisöissä, ja näiden voima-asemien ylläpitäminen vaatii tavallaan vähän sitä, että pyritään pitämään etäisyyttä siihen ympäröivään yhteiskuntaan. Ja sitten jos esimerkiksi tästä otetaan takaisin siihen salafimoskeja tapaukseen, niin siinäkin huomataan, että siinä on olemassa yhteisö, joka pyrkii pitämään etäisyyttä ympäröivään yhteiskuntaan, lietsoo epäluottamusta viranomaisiin, niin tällainen dynamiikka, kun pääsee muodostumaan, niin siinä valtio voi käyttää mitä tahansa mekanismia, mutta jos ei se pysty murtamaan tuota dynamiikkaa sen yhteisön sisällä, niin sen yhteisön sisällä integroitumisen mahdollisuudet on aika pienet. Totta Mari Rantane, mitä virheitä sun mielestä Suomessa on tähän mennessä tehty tässä maahanmuuton suhteen? <coughs> Sehän oli iso kysymys, että mitä virheitä. Mitä tekisit paremmin? <coughs> no nythän sitä on hallitusohjelma pullollaan sitä paremmin tekemistä. Ehkä, ehkä olisin aikaisemmin jo tehnyt selkeästi tiukemmat säännöt, muun muassa siitä, että jos teet täällä väärin, syyllistyt vaikkapa toistuvasti tai vakaviin rikoksiin, niin silloin maasta joutaisi lähteä kyllä ulos. Eli kyllä meillä täytyisi myöskin tämä pyörä toiseen suuntaan. Puhun nyt siis niistä, joilla ei ole Suomen kansalaisuutta, joita ei, ei, joilta ei sitä pois saa, mutta erityisesti silloin, kun, kun se on mahdollista, niin silloin näitäkin keinoja pitäisi käyttää. Toinen asia on tietysti se, että säännöt täytyy olla tiukat reilut, mutta tiukat, ja itse asiassa EU-lainsäädäntö olisi antanut meille jo 2004 mahdollisuuden tiukentaa aika monilta osin ä, suomalaista turvapaikkapolitiikkaa, mutta sitä ei ole tehty. Ja sitten on varmasti niin, että, että meillä tuntuu olevan pikemminkin juhlapuheissa ja erilaisissa mietinnöissä kyllä kirjataan, että paluut ja palautukset kuuluu, kuuluu tähän järjestelmään siten, että jos lupaa ei ole, niin silloin maasta Poistutaan tai maasta poistetaan, mutta kyllä se on niin meillä kuin EU-tasolla osoittautunut varsin ongelmalliseksi asiaksi, että kyllähän jos haluaa ylläpitää tällaisen järjestelmän legitimiteettiä, niin, niin silloin pitää myöskin olla se maasta poistaminen kunnossa tavalla tai toisella. Sitten isompi kysymys on se, että millä tavoin meidän kansainväliset sopimukset elää tässä ajassa. Jos ajatellaan vaikkapa Geneven pakolaissopimusta, joka on tehty aivan toisenlaiseen aikakauteen, että ehkä näistäkin pitäisi uskaltaa puhua niin maailmanlaajuisesti, mutta myös EU-tasolla, että onko meidän järjestelmät enää niin tähän aikaan soveltuvia. Onko tässä sun mielestä semmoinen, tota, mitä mä kuvailisin tämän hyvän tekemisen tahto ja sinisilmäisyyden eetos? Ajaako se koko ajan pikkusen semmoisen turvallisuusajattelun ohi? No omasta näkökulmastani näyttää kyllä siltä, että ajaa, mutta nyt me pyrimme sitä, sitä tietenkin kääntää. Ja sanon vielä tähän kotoutumisproblematiikkaan sen, että joskus mä olen itse hämmästellyt sitä, että samaan aikaan kun me kovasti todetaan, että täytyisi saada ihmiset integroitumaan ja välttää segregoitumista, niin sitten hyvin usein me, meilläkin julkista rahaa käytetään sen segregaation ylläpitämiseen, esimerkiksi omina... Jalkapallotreeneinä, siis tämän tyyppistä, että pyritään luomaan jo niin kuin omia yhteisöjä. Että minusta sellaisesta pitäisi kyllä luopua ja pyrkiä nimenomaan käyttämään ne kaikki resurssit siihen, että kieltä opitaan ja ollaan samoissa tiloissa ja samoissa työpaikoissa ja vapaa-ajan vietoissa kuin missä muutkin mm. suomalaiset. Mitä Juha Saarinen sanoi tähän sinisilmäisyyden etokseen? Se, mitä mä tällä ajan takaa on lähinnä sellainen, että ihmiset pelkää sanoa ääneen sellaisia asioita, joista heidät voidaan tulkita pahoiksi ihmisiksi. Että jos pikkusen sanot liikaa korostaa turvallisuuspuolta, niin heti joku on sanomassa, että olet rasisti ja vihat maahanmuuttajia ja niin poispäin. No mä voisin ehkä avata sillä, että Kukaan ihminen, joka on viettänyt aikaa sosiaalisessa mediassa, erityisesti entisessä Twitterissä, niin tietää, että tämä ei välttämättä ihan kaikkien kohdalla pidä paikkaansa. Että löytyy Suomestakin aika paljon ihmisiä, jotka sanoo ihan kaiken, ja ei välttämättä tarvisi. Mutta niin Mut ehkä menee... ylätasolta, jos mennään sinne, niin, sinne, niin, sinne jos, viranomaistasolle. Jos, jos menee vähän vähän vakavammaksi, niin kyllä meillä on muutamia Euroopan maita, joissa on viranomaiset myöhemmin ihan tunnustaneet avoimesti, että ei, ei me olla uskallettu pitää näitä asioita esillä leimaamisen pelosta, tai, tai rasismin pelosta, niin kuin rasistiksi leimaamisen pelosta mutta sehän on tietysti hy hyvin subjektiivista, ja sekin tavallaan elää aina vähän ajassa, että myöhemmin sitten sanoo, että no ei me nyt oikeastaan uskallettukaan, että se, et mikä se tilanne on ollut silloin, kun se on niin sanotusti ollut päällä, niin se on tietysti hyvä kysyä, mutta kyllä mä näkisin, että jos EU-tasolla katsotaan tällaisia faktapohjaisia analyyttisiä keskusteluita, niin humanitaarinen maahanmuutto on, on sellainen, mistä on ollut tosi vaikea keskustella. Se on hyvin arvolatautunutta, se on hyvin polarisoitunutta, ja vahvat äänet, jotka eivät välttämättä ole hyvin analyyttisiä, mutta sitäkin tunnepitoisia, niin tällä tällaisia kannanottoja kyllä löytyy tosi paljon. Se on myös hyvin fragmentoitunut että keskustellaan, sanotaan kotoutumisesta EU-tasolla, mutta ei, ei, linkitetä sitä välttämättä siihen, että keskustelu on yhtäältä ehkä vähän sinisilmäistä, tai sitä voi, voidaan pitää sinisilmäisenä, mutta samanaikaisesti EU-ssa on tehty strategisia sopimuksia Turkin ja Tunisian kanssa, mahdollisesti jatkossa Libyan ja Egyptinkin kanssa, että saadaan tätä niin kuin muuttovirtaa virtaa hillittyä. Että kyllä tällaisia niin kuin, Reaalipoliittisia keinojakin on, mutta musta tuntuu, että niistä ei ehkä keskustella samalla tavalla. Ni niihin kyllä niin niitä kritisoidaan kyllä ihan yhtä paljon, mutta niistä ei synny sitä keskustelua samalla tavalla, koska sitä polarisoitunutta ilmapiiriä ei välttämättä ole ihan yhtä paljon. Mm. Mutta on ihan totta, että osa ihmisistä pelkää työpaikkansa, äh, sukulaissuhteidensa, ystävyyssuhteidensa, vuoksi sanoo ääneen, mitä he ajattelevat, he ei uskalla osallistua vaikkapa työpaikan kahvipöytäkeskusteluun. Ja siinä mielessä sitten itse ajattelen niin, että me poliitikot voidaan olla se porukka, joka kanavoi sitä keskustelua, koska pitäähän, että jos ei ihminen itse uskalla sanoa, niin sitten on hyvä, että joku keskustelee ja puhuu niistä, niistä asioista, mutta palaan tässä nyt vielä sinne Ruotsiin, jossa, jossa selkeästi sanottiin, että Ongelmat kannattaa tunnistaa ja tunnustaa ja niistä kannattaa puhua jotta ei käy niin, että koitetaan vaan peitellä ja hyssytellä parikymmentä vuotta ja sitten on, on tota, noin löysä housussa. Et siinä mielessä me ollaan tässä aika hyvällä, hyvällä mielestäni hyvässä ajassa nyt, nyt menossa ja voidaan puhua, puhua ihan suoraan asioista, mitä kaduilla tapahtuu. Joo, tosiaan, kyllä mä olen niin kuin samaa mieltä, että totta kai tarvitaan enemmän keskustelua, mutta myö, myös se, että me tarvitaan lähtökohtaisesti aika paljon parempaa keskustelua. Totta kai tutkijana on aina helppo huudella sieltä luutornista, että hei, keskuskeltaa parempi, paremmin ja eri asioista. Jene, jene, mutta jos ajatellaan, että minkälaista keskustelusta oikeasti on hyötyä, niin se on just nimenomaan näihin mekanismeihin, joita voidaan käyttää, ehkä resurssivajetta joidenkin mekanismien suhteen, miten lainsäädäntöä pitää kehittää, mikä meidän kokonaistavoite tai visio on ö, maahanmuuton suhteen, ei pelkästään se, että kuinka paljon Suomeen sallitaan ihmisiä, minkälaisilla mekanismeilla sallitaan, vaan se, että miten me rakennetaan Suomesta sellainen yhteiskunta, jossa kaikki pärjää, jotka täällä on, ja ne, jotka ehkä ta niin kuin syystä tai toisesta toimii tätä tavoitetta vastaan, että miten, miten siitä ö, kumpuvia ongelmia voidaan mitikoida. Mutta se, että niin kuin poliittisessa keskustelussakin on a aika paljon vielä sitä, että lähdetään kulttuurin tai uskonnon kautta käsittelemään, että ei nämä, nämä muslimit, ei, ei ne ikinä kotiudu Suomeen, niitä on ihan turha ottaa tänne. Se lähtökohtaisesti on, on hyvin vinoutunut näkyvä, mutta se ei myöskään auta siinä keskustelussa, että jos me oikeasti pohditaan sitä, että mitä me voidaan tehdä, mitkä meidän tavoitteet on, mihin me tarvitaan enemmän resursseja, niin silloin sen keskustelun pitää fokusoitua enemmän sitä, että mitä Suomessa tehdään, mitä viranomaiset tekee, eikä, eikä siihen, että minkälaisia ihmisiä muslimit on tai minkälainen islam on uskontona. Niin, näinkin voi ajatella, mutta sitten taas toisaalta me voidaan katsoa esimerkiksi kotoutumisen osalta, että miten joidenkin alkuperämaiden Miten niistä maista tulijat esimerkiksi työllistyvät. Joo, ja mä olen. Mi miten no. he ö, ovat, mikä koulutusaste, kuinka so riippuvaisia he ovat sosiaaliturvan turvasta esimerkiksi, ja nämä on sellaisia asioita, jotka indikoi sitä, miten hyvin yhteiskuntaan asettuu, ja, ja kyllä valitettavasti tietyt maat sieltä mm. korostuu, joissa on näiden osalta epätoivottuja tuloksia. Joo, ja en mä niin kun kiistä, etteikö tämä pitäisi paikkansa, mutta mua ehkä kiinnostaa siinä enemmän se, että mistä tämä johtuu, jos me lähdetään luomaan yksinkertaista narratiivia, että se johtuu siitä, että he ovat Somaliasta tai Afganistanista tai Syyriasta, jos mä, Epäilen, että nämä, nämä muun muassa ovat niitä kansalaisuuksia, jotka mm. siellä korostuu, niin se, että miten me ymmärretään se, että mistä tämä johtuu. Ja se, että mitä, jos me käydään sellaista keskustelua, joka korostaa kulttuuria, ja korostaa uskontoa, niin silloin me jätetään huomiota ehkä sitä, että mitä me voitaisiin Suomessa tehdä paremmin. Totta kai aina pitää ottaa huomioon, että me puhutaan yksilöistä, me puhutaan yhteisöistä, sosiaalisista verkostoista, joilla on hyvin voimakas rooli. Mutta jos me lähdetään pohtimaan sitä, että okei, se on kulttuuri, se on uskonto, joka tässä on taustalla, niin me voidaan oikeasti missata aika paljon, että mikä on se isompi kuva, mitkä on ne sellaiset tekijät, jotka siihen myös vaikuttaa, tai vaikuttaa ehkä paljon enemmän. Tämä on varmaan totta, mutta sitten on myöskin niin, että minä jotenkin ajattelen, että kyllä siitäkin pitää voida keskustella siitä asiasta, että, että sanomatta nyt, että mikä kulttuuri tai uskonto on parempi tai ei ole, mutta pidän silti niin kuin suomalaisena naisena hyvin tärkeänä sitä, että me emme hyväksy tänne vaikkapa kunniaväkivaltaa tai naisten silpomista, tyttöjen silpomista. Ne tulee kuitenkin jostain, ei se ole meillä niin kuin kotisyntynyt. Ja musta niistä saa ihan hyvin sanoa, että tällaista kulttuuria me emme halua. Mm. Ja, ja sitä pitää voida myös odottaa ja olettaa. Että et, et, tota, et jotenkin tämä on ollut aika... Pitkään, ehkä varmaan 30 vuotta, hyvin yksi niin yksisuuntaista minusta tämä keskustelu, että suomalaiset kyllä sanoo, että juu, tänne täytyisi kotiutua ja me voimme auttaa ja me voimme auttaa. Mutta sitten täytyy myöskin uskaltaa vaatia joitain asioita, kuten niin kuin sen vuoksi meilläkin hallituksen kotoutumispolitiikka lähtee siitä, että lisätään tulijan omaa vastuuta. Ja velvoittavuutta ja ihan samalla tavalla mielestäni voimme täällä odottaa, että, että täällä kun ollaan, niin noudatetaan meikäläisiä sääntöjä ja, ja, ja niitä arvoja, joita meillä on. Joo, mä olen ihan samaa mieltä ja yhtä lailla sitten monista maista, joista tulee, niin monet on myös hyvin samaa mieltä tuosta, että mm. me tuodaan Suomesta tai Suomen esimerkiksi tyttöjä Afganistanista, niin kuinka moni heistä on Talibanin kanssa samaa mieltä se että ei me oikeasti tarvita koulusta, vaan kuinka moni on halukas tulemaan Suomeen juuri sen takia, että täällä on ihan erilainen yhteiskunta, täällä on mahdollisuudet vaikka mihin, ja nämä on just niitä arvoja, joita kannattaa puolustaa. Ehdottomasti mä olen sama, 100 kanssa samaa mieltä. Mutta onko tässä vielä, palaan tähän, jos kun... Siihen selittävään syyhän, että jos me katsotaan nyt niitä tilastoja sieltä ja nähdään, että siellä korostuu tietyt maat, Irak, Afganistan ja mitä siellä on näissä tilastoissa, hu huonosti kotoutumisen tilastoissa, niin sitten jos tälle haetaan selityksiä, niin onko mahdoton ajatus, että se johtuisi heidän ympäröivästä kulttuuristaan? Se kertakaikkiaan selittää sitä asiaa ja, ja silloin... Se vaan täytyy sanoa, että no näin se sitten on. No siis tässä on hyvä esimerkki. Mä heitän nyt luvut ihan täysin hatusta, koska en, en ole lukenut esimerkiksi viimeisiä työttömyystilastoja. Mutta sanotaan, että somaleiden keskuudessa työttömyysprosentti on sanotaan 40. Niin mitä se selittää sitten, jos ajatellaan, että okei tämä johtuu kulttuurista. 60 prosenttia somaleista, somaleista on sitten työllistettyjä selittyykö sekin kulttuurilla? Jos me ajatellaan, että kulttuuri on sellainen yksittäinen selittävä tekijä, ja me keskitytään jossain ryhmässä pieneen vähemmistöön, niin siinä on, siinä on tavallaan se on älyllisesti laiska argumentti. Ja silloin mä en, mä en sano sitä, etteikö kulttuurilla voisi olla mitään roolia, mutta se, että onko kulttuuri keskeisin tekijä, onko se tärkeä tekijä, mitä muita tekijöitä siinä on. Esimerkiksi voidaan pohtia, että onko somaliyhteisössä päässyt... Päätynyt muodostamaan sellaisia rakenteita, jossa jotkut yksittäiset henkilöt saavat valtiolta resursseja ja ylläpitävät omaa valta-asemaansa, joka ehkäisee muiden yhteisön jäsenten integroitumista tai lähtemistä sellaista hyvin sisäänpäin kääntyneestä yhteisöstä. Va Voiko sanoa, altistavana tekijänä, vähän samaan tapaan kuin diabetes altistaa sydäninfarktille, niin kaikki diabeetikot eivät saa sydäninfarktia, mutta jos katsotaan sydäninfarktin saaneita, niin diabe diabeetikot on yliedustettuina siellä. Niin voisiko tämä olla se kulttuurisen selitysmallin ikään kuin mekanismi, että se, se syntyy yliedustus kulttuurin vuoksi? Mä en henkilökohtaisesti kyllä näe ihan hirveästi selitysvoimaa tuolla että Jos voidaan esimerkiksi katsoa, että minkälainen yhteiskunta Somalia on ollut silloin, kun se on toiminut. Ja tänäkin päivänä, että siellähän on yksityisyrittäjyyttä tosi paljon. Mm. että se, mit, Mitkä tavallaan ne toiminnan trendit on Suomessa versus Somaliassa, niin jos se olisi kulttuurillinen altistavakin tekijä, niin meidän pitäisi nähdä aika paljon samaa that's not the case, niin tämänkin kautta herää kysymys, että okei, okay, ehkä tässä on jotain muitakin asioita, mitkä on vähintään yhtä relevantteja ja todennäköisemmin paljon relevantimpia kuin kulttuuri. Kyllä. No sitten, tota, hei, kysyn vielä semmoisen, Juha Saarinen, onko se näin, Suomessa on ainoa terrori vuonna 2017 Turussa. Onko niin, että on vääjäämätöntä, että ennen pitkää tulee toinen? No siis onhan Suomessa aikaisemminkin ollut terrorismia, mutta pitää mennä toisen maailmansodan aika aikaisempaan, äh, aikaisemmille vuosikymmenille. Äh, mä en ehkä, ehkä tykkää itse ajatella niin fatalistis fatalistisesti, että sanoisin, että seuraava terrorisku on vääjäämätön. Mun mielestä mikä on tärkeintä sellaisille ihmisille, jotka työskentelee terrori terrorismin torjunnassa joko tiedon tuottamisen puolella tai sitten operatiivisella puolella, että meidän tehtävä on lisätä ymmärrystä toimia parhaan kykymme mukaan siihen, että seuraava isku toteutuu mahdollisimman pitkän ajan päästä ja on mahdollisimman vähän tuhovoimainen. Mikä on ISISin voima tällä hetkellä? Riippuu varmaan, missä päin maailmaa tarkastellaan, että ydinalueillaan. ISIS on ottanut aika pahasti takkiin niin sanotusti viime vuosina, ja heidän julistama kalifaatti vallattiin takaisin keväällä 19. Sen jälkeen he toimivat vähän niin kuin tällaisena terroriverkostona, kumouksellisen sodan käynnin salassa toimivana aseellisena ryhmänä. Sitten heillä on paikallisharjoja, jotka menestyy vaihtelevasti. Esimerkiksi Afganistanissa on jonkin verran pystytty toimimaan Enimmäkseen Talibania vastaan Afrikassa on, on saatu aika paljonkin menestystä, josta erityisesti Sahel ja sitten Saharan eteläpuoleinen Af Afrikka on ollut aika paljon esillä, mutta kun me ollaan siirrytty pois tästä keskusisisin, valtakaudesta, niin se, että miten tämä ISIS on pystynyt vaikuttamaan jihadistisen liikehdintään Euroopassa, niin se valta on vähentynyt aika merkittävästi, että tavallaan jihadistisen liikehdinnän painopiste Euroopassa on siirtynyt takaisin Eurooppaan lähidän konfliktialueelta. Mm. Mikä on vielä Marirantanen kaikkein suurin sisäinen uhka Suomessa tällä hetkellä? No olen sanonut sen moneen otteeseen, että, että, kyllä meillä itse asiassa nyt tämä nuoriso- ja jengirikollisuus on sellainen asia, johon on syytä kiinnittää huomiota. Samoin on tietysti selvää, että järjestäytynyt rikollisuus kasvaa, kovenee ja kansainvälistyy, että nämä, nämä kaksi asiaa on sellaisia, mitä täytyy meillä seurata ja tehdä toimenpiteitä siten, että niitä voidaan torjua. Kiitoksia kummallekin tästä ja tuota, ei muuta kuin oikein hyvää syksyn jatkoa. Kiitos. Kiitos samoin.